Kyselin aikaisemmin niin Facebookissa, että kiinnostaako ihmisiä halppispassolla soitettu luku. Niin se tuntui kiinnostavan aika hyvin, niin nyt katsotaan mitä sieltä oikeasti tulee. Mä käyn tähän alkuun ensin nopeasti läpi, että mitä meillä on ja millä me mitataan ja mitä laitteisto on. Eli auto on Anelonen Pertta 7 2007 vuoden farmari. Eli aika lötkökorinen ja tällä, että peräkontti on vaimennettu ja etuovet. Laitteistosta niin Samsungin tabletilla soitan ja sieltä menee arki prossulle siitä Sound Digitali 400.2 vahvistimelle ja sitä tonne passolla. Eli no prossua lukuun ottamatta, niin se on aika niinku siis toi virtapuoli on aika perus. Siis se on edullinen. Olikohan se 159 vai 169 toi vahvistin. Siitä saa se 400 wattia pihalle ja niin. Eli koko passopaketti maksaisi kaikki ne nytten, kun tuo passo on käytettynä, niin se pyöreästi 200 euroa. Että on edullisia deppoja haetaan tänään. Ja siis passo on Ground Zero GZ-IP 1.300 PR, jos en väärin muista. Eli se on vanha, se on ollut 149 uutena silloin aikoinaan ollut sen hinta. Eli edullinen passopaketti, 12-tuumainen valmis kotelo ja passo. Niin lähdetään katsomaan, millaista lukua me saadaan. Ja aloitetaan Emman mittauksella. Eli siinä on tommonen tehty mittojen mukaan. Löytyy sääntökirjasta mitat, että miten toi on, minkä kokoinen on. Niin se on nyt niska tuolla ja penkki on niin eessä kuin vaan saa. Selkänojaa en ruvennut jumppaamaan, se on siinä asennossa, missä mä pidän sitä, että se on periaatteessa vaan penkki vetty tonne ihan eteen. Mulla on pelkäjän penkki on niin takana, että mä oon käyttää läppäriä. Ja nyt toivotaan, että meillä wattimäärä toimii. Mä eilen tein mittauksia, niin siinä oli pienet ongelmat. Eli siis mittauksessahan me käytetään magnumia, eli thermal magnum, ja siinä on toi pihtimittari ja sitten on piikkimittari, niin mulla oli eilen ongelmia tehon kanssa. Se mittasi hyvin alle 100 wattia, mutta jos nosti yli sen, niin se niin halvaantui. Niin siinä oli semmoinen ongelma, että mä luulin ensin, että se siellä pihin sisällä pääsee se johto heilumaan, että se flexaa siellä, niin ei ollut se ongelma, vaan ongelma oli siinä, että mulla oli ilmeisesti liian lähellä se prope, se laatikko, niin se oli liian lähellä vahvistinta ja sieltä tuli joku sähköimpulssi ja se sotki sen ton virtamittari. Ja laitetaan heti kylmiltä ensimmäinen mittaus päälle. Oon mä vähän myöhästy. Katsotaan nyt keskiarvo ensin tuolta, että mitä sieltä tulee. Että onks meillä sinne päinkään nuo vatit. Elikkä laitetaan pyörimään. Tässä 15 sekuntia suunnilleen tähätä ton. Ja ei näitä watteja. Näyttäähän se, kun laitetaan volyymeen. Wattia saatiin ekalla yrityksellä. Vähän pitäisi kääntää lisää vielä. Vaihdetaan modeen. Ei me tuolla tehdä nyt mitään.
22 näytti olevan aika lähellä tehomäärää, mitä me halutaan. Taas kun tuli Prope Connection ongelma. Siis jostain syystä toi virtamittari ei nyt halua tykätä mun kanssa yhteistyöstä. Eli tämä. Se eilen rupesi toimimaan, kun mä pistin sen tänne kiinni. Ei ollut mitään ongelmaa. En mä tiedä, onko se sitten voisiko olla taas heilahtanut. Eli mä epäilin, että se täällä pääsee heilumaan. Niin se on nyt nippusetellä ja ohot kiinni. Ja tuolla oli noin piikit. Eli tuolta mitataan jännite kertaa ampeerit on watteja. Ja siellä se meidän hieno passo on. Eli ihan perus valmis kotelu. 41 litraa suunnilleen ja 45 neliöinen portti. Viri on jossain 32 laskennallinen, mutta todellinen on 29 ja jotakin. Tässä vaiheessa ei mennyt toi wattimäärä ylite, niin miinus 21 deppaa, niin koitetaan sillä soittaa toi keskiarvo. Ja piikin mä voisin kokeilla ihan tuolta laittaa ton sinia-aaltoon tulemaan, kun tuolla oli 44 hertsiä. Että jos tää nää. Tuolta 44 hertsiä oli, millä se piikkasi. Niin haetaan ihan piikkitaajuudella eikä sweepillä, niin saadaan paremmin, helpommin mitattua. Mä annetaan vähän aikaa passon jäähtyä ja sitten jatketaan. Se nimittäin lämpiää aika hyvin noissa pitkissä vedoissa toi passo. Piikkiluvussa mä käytän tätä Audio Toolsin. Mä saan tällä hertsin tarkkuudella noita soitettua. Niin, kokeillaan piruuttain. 4-3, 4-4 ja 4-5, että katsotaan mitä niistä tulee. Ja mä tein itse tämmösiä niin sanotusti kilpailuformaatteja. Elikkä mulla on Emman piikki, keskiarvo piikki. Elikkä 250 wattilla nämä. Ja ton ajan mä voisin vielä lyhentää. Eli siis nämä on niin kuin mitattuna tohon. Ja maxboomi on mitattuna tuulilasin keskellä. Eli 250 wattia virallinen soittoraita ja sitten siniaalolla piikki ja 250 wattia ja kaikki. Eli täältä näkee, että mulla on poweri rajoitettu 250. Sitten aikaa on 30 emmassa ja 16 on tuossa maxboomissa ja 10 sekuntia on piikissä. Mutta mä en soita piikkiä tuolla biisillä, vaan mä soitan ne tuolla siniaalolla. Silloin mä pystyn paremmin, tarkemmin kontrolloimaan tehon menoa ja se taajuus ei muutu. Niin mä rupeen mittailemaan. Eli kokeillaan piruuttaa Emma keskiarvo ovet kiinni.
sieltä tuli 124 deppaa. Mutta virtaa olisi saanut olla enemmän. Nyt on soitettu piikkiä Emma-pisteeseen, eli tuo niskatukeen. Eli 129,6 deppaa 250 wattilla. Niin lähdetään hakemaan ilman rajaa. Katsotaan paljon myös saadaan nousemaan. Emma piikki. Tässä ykköseksi varmuuden vuoksi. Ja 49 hertsiä tuli nyt kovite. Eli tää oli se, missä ei ole mitään rajautuksia. Niin toi on mulla passo vähän aikaa tulla jäähtynyt, niin sieltä tulee 49 hertsiä passosta ja sitten lähdetään katsoa paljon saadaan lukua irti. Nolla piste kolme deppaa enemmän, vaikka sinne mä tehtiin aika paljon enemmän tehoa. Mitä siellä oli? 340 oli maksimitehomäärä, niin saatiin 0,3 deppaa lisää. Että näin se raja tulee vastaan. Nyt on siirtynyt mittari tuulilla sille ja Emma, tulokset on tuolla. Mä käyn ihan loppuun ne vasta sitten näytän kaikki. Eli siellä on niinku periaatteessa 4 mittausta. Niin mitataan nyt vähän maxboomia ja katsotaan mitä sieltä sitten tulee. Ja mä eilen jo katsoin mittailin, niin mä tiedän, että 32-51, kun se oli. Missä mun Emma-raidat on? Eikö maxboomin raidat? Tuolla. 32-53 hertsiä, niin sillä tuli parhaiten eilen. Ja mennään tänään samalla biisillä. Se toimi sillä arkin kymppipassollakin ihan tässä autossa, niin miksei se toimisi tollakin. Tähän tuli maxboomia. Maksimivirta oli 224 ja 127,9 deppaa. Sitten kokeillaan piikkiä, niin mulla on siirretty melkein kontin luukkuun kiinni toi sun passo. Niin. Ja se on tuolla. Nyt kokeillaan vielä tähän viimeinen veto. Maxboom piikki ilman tehorajaa tuolta. Ja se on leikkiä. Tuolta ja standby ja 53 hertsiä tulee tuolta, noin. Silloin pyörii. Katsotaan paljon sieltä saadaan. Kolme deppaa saatiin nyt irti, kun siirreltiin vähän koteloa. Elikkä se on niinku tuossa irralla. Ei se sun vielä lämpönen. Ei se haise vielä millekään. Huonosti on soitettu, kun ei hajua tuu. Ja vettäkin rupes sataamaan. Nyt on tehty mittaukset, eli aloitetaan. Aloitetaan Emmasta. Eli piikkiä. Sini Aallolla Emma mittauspisteeseen 129,6 deppaa. Soitin 49 hertsiä siihen. Eli tasan 250 wattia sain menemään virtaa perille.
Emman keskiarvo, ovet kiinni, eli siis ei ole virallinen, kun Emmassa soitetaan ovet auki, niin ovet kiinni, soitin 124,3 deppaa. Ja kovin virtaluku oli 237 wattia. Ovet auki, 122,5 deppaa, 246 wattia osui perille. Eli pari deppaa vähemmän tuli ovet auki. Emma piikkiä, eli siis sinialto on 49 Hz, niin paljon kuin saa, mä sain 340 wattia perille ja 130,2 deppaa keskiarvoa. Sitten maxboomin mittauspisteelle, eli tuulilasissa keskellä. 250 wattia, joo. 248 oli kovin virtaluku. Eli siis mä, toi virtaluku on semmoinen, että mä otan sen tietyn volyymen ja mä sillä vään koko kaistan. Mä en muuta volyymea, vaan mä otan sen, niin. Eli siellä on yksi volyyme, millä mä soitan ja mahdollisimman hyvä, kova teholuku kuitenkin. Niin 248 wattia ja 128,3 deppaa. Sitten piikkiä tuulilla sille 250 wattilla, niin 131,9 deppaa. Ja 44 hertsiä oli tonne toimi parhaiten, 44 hertsiä tuulilla sille. Ja sitten kaikki tehot, mitä saatiin, niin mä sain tuolla 44 hertsillä, niin 338 wattia perille ja 132,7 deppaa lukua. Ja sitten mä vielä maxboomilla leikin ja kokeilin, niin mä siirsin kotelon ihan tonne, niin kun se on 10 senttiä luukusta, se näkyy siinä videolla. Niin silloin saatiin päivän kovin luku. Teho meni 370 wattia perille. Ja lukua tuli 133,3 deppaa. Ja 53 hertsiä oli niin mikä toimi parhaiten siinä. Se. Niin. 133,3 deppaa piikkiä ja mä soitin arkin 10 tuuman passolla keskiarvoa saman verran. 250 wattilla. Et sen verran se vaikuttaa toi passo ja itse tehty kotelo. Eli periaatteessa mä soitin 250 wattilla keskiarvoa 128,3 ja arkilla 133,3. Eli mä soitin tasan 5 deppaa enemmän tuolla arkin passolla ja omatekoisella kotelolla, mitä tuolla valmiskotelolla ja 12 tuuman passolla. Eli saa olla tyytyväinen tuohon omaan koteloon. Se tuntuisi toimiva. Ja mä tuun luukuttamaan sitä jossain vaiheessa, mutta en nyt. Siinä on pari muuttujaa tässä hommassa, niin mä tuun soittamaan sitä jossain vaiheessa, mutta en vielä tänään. Ja siis kaikki kun noin 8 mittausta laskee yhteen, niin saadaan 1032,8 desibeliä, eli keskiarvo 129,1. Eli sanotaan, että tämä passo on 129,1 deppaa soiva minun mittauksessa. Tehkö kukaan me lystää omat mittaukset. Mulla on 8 mittausta, osasin laskea. Ja niitten keskiarvo 129,1. Niin katsotaan, löytyykö jatkossa vielä paremmin soiva passo, niin nakatkaa viestiä, jos jollain on noita halpoja passoja, mitä haluaa. Kyllä ei oikein mitään virkaa. Tuossa olisi yksi Chrome Stealth 12 tuuman itse tehdyssä kotelossa. Vahvistimen, Blaupunktin vahvistimen kanssa, jos 50, niin se vähän himottaisi kokeilla ja katsoa, että mitä sieltä tulee. Mutta olisikohan Pekalla mulle passoja? Tai Makella?
Mä haluan alle 100 sen passoja. Tai sanotaan 130, niin siinä on aika hyvin paljon passoja tarjolla. Niin mä haluan niitä kokeiltavaksi, soitettavaksi. Yritetään pitää ne ehjänä. Toi ainakin pysyy toi irkkus. Mä oon nyt 2 päivää sitä soittanut, niin se on vielä ehjä. Pysytään kuulolla.